Mä olin 27-vuotias, kun mä heräsin todellisuuteen. Mä oon koko elämäni, koko nuoruuteni harrastanut urheilua tavoitteellisesti. Ja haaveammatti olikin huippu-urheilija, niin kuin varmasti monella nuorella miehellä. Ja se kaikki muuttui 2017. Jouduin lopettaa sitten oman kilpaurheiluuran vakavan loukkaantumisen takia. Sitten näiden vuosien aikana me on joutunut tekemään ihan hirveän duuni itteni kanssa, että mä oon pystynyt keksimään itteni uudestaan. Minun koko identiteetti muuttui siinä vaiheessa urheilijasta ihan joksikin muuksi, ja mä en vielä tiennyt, että miksi. Me on Häkkisen Juuso, me on 32-vuotias ja oon toiminut myynnin parissa erilaisissa tehtävissä jo reilusti yli 10 vuoden ajan. Ja viimeisimpänä niistä yrittäjänä vakuutusedustajana. Mä haluan kertoa sulle minun tarinan, koska mä uskon, että tästä on sulle arvoa sinun myyntiammatissa tai sitten yrityksen myyntitoiminnassa ja ihan elämässä yleensä. Kaikki alkaa siitä, kun mä olin 27 ja heräsin todellisuuteen ja huomasin, että mulla ei ole elämässä oikein tällä hetkellä mitään muuta kuin se perusarki ja myyntityö, mistä tuli semmoinen pikkasen päälle 2 tonnia kuukaudessa ja ehkä hyvänä kuukautena 3 tonnia rahaa koparaan. Ja olin jo vähän niin kuin tyytynyt siihen omaan kohtaloon, että kun kilpaurheilijaura ei enää ollut vaihtoehto, niin miksi sitten oikeastaan tehdä muutakaan tai panostaa mihinkään muuhunkaan, kun mikään ei oikein tuntunut silloin niin kuin kiinnostavan yhtä paljon. Urheiluajan tai urheiluaikojen sixpacki tai se urheilijan kroppa, niin se oli aika lailla vaihtunut semmoiseen, minusta oli tullut läski. Löysä keskivartalo, kädet, hartiat, kaikki oli kadonnut ihan silmissä peilissä ja se muutos tapahtui aika nopeasti sen loukkaantumisen jälkeen. Suoraan sanottuna vituutti kattoo itseä peilistä, muistan vieläkin. Me oli jotenkin vaan liian laiska ja saamaton silloin tekemään asian eteen yhtään mitään. Jotenkin se fokus ja tarkoitus oli silloin niin hukassa. Minun myyntiura alkoi noin parikymppisenä Enia Oy:llä. Ja mulla on pienestä pojasta asti toitotettu semmoista sanontaa, että niinku kauppa se on, joka kannattaa. Ja se on jäänyt hyvin vahvasti minun päähän. Ja meillä oli perheessä isä, pappa, isän veli, kaikki on kauppamiehiä tavalla tai toisella. Ja niin on minäkin. Se myyjän ammatti tuntui jotenkin todella luontaiselta valinnalta. Se oli vähän niin kuin automaation kautta. Jotenkin mä vaan tiesin niin kuin heti, kun mä hyppäsin siihen hommaan, että tämä on se minun juttu. Me on aina ollut hyvä esiintymään ja puhumaan, ja sitähän se myynti hyvin pitkälle on, että esiinnytään ja puhutaan. Joko face to face tai ihan puhelimen päässä, ei väliä. Vasta 4 vuotta sitten mä tajusin, että kuinka paljon kaikki muutkin osa-alueet sinun elämässä vaikuttaa oikeasti siihen myyntiin ja niihin tuloksiin. Silloin Enia-aikoina, kun aloittelin, niin mä olin vielä aktiivisesti urheilun parissa. Ja oli niitä pelireissuja ja pelejä ja viikoittaisia treenejä. Ja jos oot yhtään niin kuin niin minä haluan aina olla paras siinä, mitä minä teen. Ja se oli sinänsä aika jännä kombo, koska mä en oikein hirveästi halunnut nähdä vaivaa sen eteen, että mä olisin paras. Ja näin jälkikäteen ajateltuna, mä olin niin kuin kunnianhimoinen, mutta laiska. No me olin Enia Oy:llä sitten 4 vai 6 vuotta, kun me olin siellä jopa. Sitten 2 viimeistä vuotta niistä mä olin epävirallisesti toimistopäällikkönä. Elikkä opastin uusia myyjiä ja vanhempiakin myyjiä myymään ja autoin siinä myyntirungon parissa. Mulle paljastui jo silloin, että me on tosi hyvä opastamaan muita saavuttaa ne omat tavoitteet ja auttamaan siinä argumentaatiossa ja siinä itse tuotteen myymisessä ja myyntirungossa. Ja me sainkin tosi hyviä tuloksia. Me kävin monella eri Suomen toimistolla niin kuin tuurailemassa sitten toimistopäällikön virkaa siinä ja opastamassa muiden toimistojen myyjiä myymään. Ja sehän oli tietenkin puhelimessa tehtävää myyntiä, eli telemarkkinointia se. Ja oli hyvä opastaa muun muassa siinä, että missä järjestyksessä sanoo asiat, missä järjestyksessä esittää ne kysymykset, jotta saadaan selville se asiakkaan mahdollinen niin kuin halu tai tarve ostaa se tuote. Tai sitten pystytään jopa luomaan se tarve tai halu ostaa se kyseinen tuote. Siinä vaiheessa minun omat myynnit ja oma tulotaso vaihteli aika rankasti, koska minun piti hoitaa se oma myyjän duuni ja siinä sivussa minun piti olla niin kuin toimistopäällikkönä siellä. Siitä ei oikein tullut niin kuin hyvä yhtälö, koska mulla ei ollut aikaa periaatteessa tehdä kumpaakaan hommaa oikeasti tosi hyvin. Tulotaso oli silloin pauttiaralla niin kuin 3 000 euron paikkeilla, mikä oli silloin minusta ihan ok.
eniä vuosien aikana tapahtui myös se loukkaantuminen. Sen loukkaantumisen jälkeen me olin pois ihan kaikesta urheilusta, töistä, 2 kuukautta. Taisin katsoa Crunchyrollista One Piecea vaan pelkästään 24/7, enkä tehnyt mitään muuta. Sitten kun mä olin jotenkin kuntoutunut siitä loukkaantumisesta, niin mä koitin vielä pelata seuraavalla kaudella, mutta ei siitä tullut yhtään mitään, että mä varoin sitä vasenta kättä niin paljon siinä vaiheessa ja se vaan alkoi itseä suoraan sanottuna vituttaan, että kun ei pysty täysillä enää vetämään, niin sit mä lopetin sen kokonaan. Jälkikontrollissa se paljastukin sitten, kun kävin lääkärillä siinä ja mä muistan sen vieläkin, kun kysyin siltä lääkäriltä, että no, miten sitten pystynkö me oikeasti jatkaa niin pelaamista, pystynkö me enää kilpaurheilemaan, niin se lääkäri katsoo lattiaan pitkän aikaa ja sitten se veti niin syvälle henkeä silleen, että niin. Sitten mä totesin siinä, että ei onnistu. Ja lääkäri tietenkin sanoi samaa, että ei luultavasti onnistu enää. Ja oikeassa se oli, koska laji siis oli jenkkifudis. Siinä ei ihan auta niin mennä vaan läpsyttelemään sinne kentälle. Se oli oikeastaan se päivä, kun minun koko identiteetti muuttui ihan täysin urheilijasta joksikin muuksi, mitä minä en vielä tiennyt, että mitä se on. Ja sitten varmaan niin kuin arvaat, niin se näkyy automaattisesti työpanoksessa ja palkkapussissa. Ne alkoi menemään tosi rajusti alaspäin. Tulot saattoi ihan oikeasti olla niin jotakin 1500 kuukauden tai vastaavaa, että silleen just ja just tuli toimeen. Sitten sen loukkaantumisen jälkeen, niin siitä hetki eteenpäin, ehkä vuosi, mulle avautuu uusi mahdollisuus lähteä Kuopioon tekemään semmoista asiakashankintaduunia vakuutussektorilla. Ja siihen asti olin asunut Torniossa koko ikäni, niin mietin, että no miksei, ei mulla täällä enää mitään. Ei ole treenejä, ei ole mitään vastuita sun muita. Ja tietenkin kun on uusi duuni, niin aluksihan sitä intoa piisasi. Ja se olikin todella mukavaa ja tämmöistä näin, mutta se into tippuu aika nopeasti, koska se asiakashankintapuolen juttu pelkästään, se ei ehkä ollut sitä, mitä me haaveilin tehdä tai halusin oikeasti tehdä. Mullahan ei ollut mitään muuta sisältöä minun elämässä. Ei ollut urheilua, en tehnyt mitään muuta. Siis mä tein vaan töitä ja käytännössä kämpillä sit katsoin Netflixiä, enkä mä tuntenutkaan ketään sieltä Kuopiosta. Ei mulla ollut siellä ketään tuttuja kavereita tämmöisiä näin. Se oli ainoastaan ne työkaverit vastaavat. Siellä oli vähän yksin keskellä Suomea kaikesta. Ja sitten siihen lyötiin vielä kaupan päälle uusi tyttökaveri, joka vei taas lisää aikaa ja lisää huomiota. Niin siinä oli melkoinen soppa keitetty. Sitä sitten jotenkin tyytyi siinä tilanteessa siihen, kun oli itsekseen siellä Kuopiossa eikä tuntenut ketään. Ja joo, oli parisuhde, mutta siinä ei ollut oikein mitään sisältöä siinä minun omassa elämässä. Minun silloinen päivärytmi oli aika lailla semmoinen, että heräsin suoraan sängystä käytännössä töihin. Ja sitten teet sen 8 tunnin työpäivän tai mitä se olikaan. Ja sitten menet kotiin ja käytännössä möllöttää ja ettei yhtään mitään järkevää sen jälkeen. Sitä se oli. Ja sitten tietenkin kun olin kämpillä, mä hurahin sinä aikana taas videopeleihin ja e-sportsiin. Ja se oli aika luontainen siirtymä silleen, koska videopeleissä kuitenkin kilpaillaan. Ja mä oon aina ollut kilpaurheilua, niin mä luonnollisesti halusin siinäkin olla myös paras. Ja sittenhän mä aloin tavoittelemaan kilpapelaajan uraa, koska se oli toistaiseksi ainakin mahdollinen. Ja siis siinä pääsin tosi korkealle, mutta valitettavasti siinä kyseisessä pelissä, mitä minä tykkäsin pelata, eli Overwatch, siinä se kilpaskene alemmilla tasoilla se vähän kuoli. Sitten siinä samalla tietenkin, kun ei tehnyt mitään muuta, kun pelasti etsikkaa, kävi töissä ja söi, nukku. Sitähän lihoakin ihan saatanasti. Ja me muistan, kun se epävarmuus alkoi näkymään varmasti minusta itsestäkin, kun ei oikein halunnut ottaa enää paitaa pois missään. Ei uimarannalla eikä niillä muutamalla lomamatkalla, millä tuli käytyä sinä aikana. Ei ollut kiva ottaa kuvia, kun näki vaan, että on läskissä kunnossa. Se ei. Tuli tosi paha olo siitä. Ja sitten jälkikäteen mä oon miettinyt sitä, että miksi me niin hurahin niihin videopeleihin muun muassa, niin videopelithän on vähän ne on oikeaa elämää ilman riskejä. Jos sä kuolet siinä pelissä vastaavaa, sä voit aina aloittaa alusta. Ja miksi varsinkin ehkä meitä miehiä ne videopelit kiinnostaa ja me saatetaan jäädä koukkuun, niin siinä se hahmo, minkä sä teet itsellesi, tai monessa pelissä se hahmo, minkä sä teet itsellesi. Sitten sä kehität sitä ylöspäin, levuutat sitä, saat uusia parempia taitoja. Se on elämää suoraan. Että sä parannat sitä sun omaa hahmoa, oikeeta ittees. Sitten sä saat uusia parempia tavaroita ja oot sitten taitavampi jatkossa ja vahvempi. Et sitähän se on. No, tätä
asiakashankintaduunia ja sitten tätä videopelien pelaamista oli jatkunut aika lailla 3 vuotta. Sitten mä jotenkin siinä niin kuin heräsin, havahduin vähän, että vittu tässä on nyt pakko alkaa tekemään jotakin muutakin. Ja se oli aluksi aika varovaista, mutta sitten se lopullinen käännekohta oikeastaan tapahtui siinä, kun mulla tuli lapset puheeksi minun silloisen tyttökaverin kanssa. Siinä paljastui 3 vuoden yhdessäolon jälkeen, että hän ei halua lapsia ollenkaan. Ja siinä vaiheessahan minä en tiennyt vielä sitä, että eikö hän halua lapsia ollenkaan, vai eikö hän halunnut lapsia vaan minun kanssa silloin. Se ihminen, kuka me silloin oli. No, joka tapauksessa me erottiin siltä istumalta siinä. Ja se, miksi me tein sen päätöksen niinkin nopeasti siinä vaiheessa, niin mulla on kuitenkin perhe ollut aina tosi tärkeä. Meillä on tälläkin hetkellä tosi läheinen perhe. Niin mä tein siltä istumalta sen päätöksen, että nyt erotaan ja that's it. Ja jos totta puhutaan, niin onneksi en tehnytkään silloin lapsia, tai onneksi mulla ei silloin ollut lapsia. Et mietin vain jälkikäteen, että minkälaisen esimerkin semmoinen niin laiska läski voi antaa omille lapsillensa. Oikeastaan muutama päivä tai heti sen jälkeen, kun erottiin, niin kattelin peiliin siinä ja mietin, että kaikki tämä matalat tulot, huono fyysinen kunto, huonot energiat, nämä on kaikki, ja huonot ihmissuhteet. Mulla ei silloin ollut tosiaan niin kuin kavereita siellä. Kaikki tämä johtuu ihan täysin minusta itsestä. Ja mulla ei silloin heti aluksi ollut ihan selvillä se, että miten minä korjaisin tämän homman ja missä järjestyksessä minun pitää alkaa laittaa niitä palikoita kuntoon. Ja tämä sama asia on varmasti monella muullakin, että ei vaan vittu tiedä, että missä järjestyksessä pitäisi alkaa asioita tekemään. Minä katsoin monta sattaa tuntia, valehtelematta varmaan vittu 600 tuntia YouTube-videoita itsensä kehittämisestä. Ja sieltä löytyikin paljon niitä vastauksia sitten, niin kuin aina jostakin jotakin. Ja sieltähän löytyi sitten niitä vastauksia. Kaikki viittasi siihen hyvin pitkälle, että pitää olla 3 eri peruspilaria kondiksessa, että on niin mahdollisuudet menestyä. 1 siellä oli terveys, 2 oli sosiaaliset suhteet ja 3 asia tietenkin raha. Ja tajusin, että se on justiinsa näin. Että nämä asiat, kun me laitan kondikseen, niin silloin aletaan olemaan aika hyvissä vesissä. Ja miksi ne asiat piti olla tässä järjestyksessä, eli terveys, sosiaaliset suhteet ja sitten vasta raha. Monet luulee, että se raha niin korjaa tilanteen. Totta kai se on osa totuutta, että jos sulla on fyrkkaa, niin sä pystyt tekemään asioita ja ei tarvi huolehtia niin paljon kaikennäköisistä maksuista tai kaupassa käymisestä jne. Mutta sitten, että jos sä oot huonossa fyysisessä kunnossa, sulla on jotakin sairauksia tai sitten sulla on ylipainoa ihan helvetisti, sulla on energiatasot matalat, niin ei sitä rahasta ihan hirveästi iloa siinä vaiheessa ole. Eli 1 on se terveys, se oma hyvä fyysinen kunto ja mentaalinen kunto. Sitten 2 on sosiaaliset suhteet. Että sulla on niitä läheisiä ihmisiä ympärillä, hyviä ystäviä, perhe, parisuhde, lapset tukemassa sinua ja auttamassa sinua. Ja sitten 3 on vasta se raha. Että se raha sitten mahdollistaa näitä muita asioita näiden 2 aikaisemman asian ympärille ja muuten. Entisenä urheilijana se kuntopuoli, se oli mulle ylivoimaisesti helpoin, eli tämä terveyspalikka. Miehän en osaa tehdä mitään puolivaloilla ennen laiskottelua, niin me aloin käymään heti 6 kertaa viikkoon treenaamassa. Se oli punttisalitreeniä, juoksemista, nyrkkeilyä. Ja sitten niitä tuloksia alkoi näkyä todella nopeasti. Siis kaikki nämä ruokavaliojutut sun muut, ne on mulle ihan perushuttua ja ihan hetken noudatinkin semmoista niin kuin ihan fitnessurheilijan ruokavalioa, mutta se itse asiassa on vaihtunut aika radikaalisti nyt tässä toisenlaiseen suuntaan. Ja sitten muutaman kuukauden päästä, kun aloin oluen jo ihan kohtuu hyvässä fyysisessä kunnossa, niin se näkyy välittömästi ihan kaikessa. Se näkyy siinä, miten me puhuin, miten me kävelin ja miten me kannoin itteni. Niin kuin näin pienellä muutoksella sitä sai vaan sen niin kuin saman itsevarmuuden takaisin, mikä oli ollut silloin aikaisemmin, kun oli ollut hyvässä kunnossa urheilijana ja näin poispäin. Se heijastui niin kuin ihan kaikkeen. Treenaamisessa ei välttämättä ole pelkästään kyse siitä, että siellä oot niin kuin hyvässä fyysisessä kunnossa, vaan siinä niin kuin treenaamisen ja sen hyvän fyysisen kunnon sivutuotteena tulee paljon muitakin juttuja. Yksi kaikista tärkein juttu varmasti niistä on niin kuin
itsevarmuus, mitä treenaaminen minun mielestä opettaa tosi hyvin. Jos sä noudatat jotakin tiettyä treeniohjelmaa, syöt tietyllä tavalla, sulla on niin ruokavalio, niin se opettaa aika kovaa itsekuria. Siitä on aivan helvetisti hyötyä monessakin eri tilanteessa. Että sä oot niin kontrollissa itsestä. En mä tiedä, oliko se niin sen muutoksen syytä vai mistä se tuli, mutta mulla on nykyään paljon helpompi sanoa asioihin ei, jota mie en halua tehdä tai minusta ei ole oikein. Ja sitten vielä mitä tulee itsekurin mukana tai mitä havaintoja on itse tehnyt omassa tekemisessä, niin sä pystyt tekemään vaikeitakin asioita siitä huolimatta, vaikkei sinua yhtään huvita tai se et jaksa. Käyt semmoisen lyhyen keskustelun itses kanssa ja toteat, että no vittu se on pakko tehdä. Me on luvannut tämän asian itselleni, niin se lupaus pidetään. Sen jälkeen, kun minä olin hyvässä kunnossa ja mulla oli pääkoppa kunnossa, mulla oli manchetti kunnossa, niin minun ihmissuhteet parani ihan helvetisti. Mulla ei ole vielä omia lapsia itsellä, mutta tulevaisuudessa niitä tulee aivan varmasti. Ja nyt minä voin sanoa varmuudella, että minä pystyn olemaan esimerkki niille ja näyttämään ainakin sen miehen mallin, että mitä tarkoittaa olla mies. Kaverisuhteetkin muuttuu ihan varmasti, mulla itsellä ainakin muuttuu, kun kaverit huomaa, että sä ootkin fokusoitunut ihan johonkin muuhun kuin ryyppäämiseen ja perusrymyämiseen. Ja voi olla, että siekin joudut muuttamaan kokonaan sinun kaveripiiri, niin kuin me itse jouduin tekemään. Jos sä huomaat, että ne niin kuin hidastaa sinua tai piättelee sinua jotenkin takana. Tai jos sä haluat vaikka kehittyä jossain asiassa, niin se on vaikka semmoinen porukka, missä sitä asiaa ei oteta niin kuin vakavasti ja siitä ei voi keskustella niin kuin oikeasti. Sitten kun sulla on niin se terveyspuoli plakkarissa ja sitten nämä ihmissuhdepuolen jutut on plakkarissa tai sosiaaliset suhteet on plakkarissa, että ne on hyvällä mallilla, niin kuinka paljon helpompi sulla on pistää sen jälkeen niin kaikki paukut siihen työhön ja siihen myyntiin tai siihen sinun yrityksen pyörittämiseen ja yleensäkin siihen omaan tekemiseen, mikä liittyy sitten rahaan. Voi kertoa omasta kokemuksesta, että ihan helvetin paljon helpompaa, kun ei tarvitse miettiä jotakin turhaa muuta paskaa siinä ympäri. No viimeinen palikka sitten, mikä piti saada kuntoon, niin oli se raha. On se sanonta, että raha ei tee onnelliseksi. Mutta minun mielestä se on hyvin suurissa määrin paskapuhetta, koska se raha itsessään ei välttämättä tee onnelliseksi, mutta se mahdollistaa niin paljon eri asioita. Pystyy matkustamaan, pystyy käymään siisteissä paikoissa itekseen tai perheen kanssa. Pystyy käymään vähän useammin vaikka ravintola-illallisella tai ostaa sen uuden hienon auton tai sitten laittaa semmoisen kodin itselleen omalle perheelle, kun haluaa. En minä halua rikastua sen takia, että mulla vaan on sitä hynkkyä ihan vituusti, vaan siis sen takia, että mulla on mahdollisuus valita, mitä minä haluan tehdä ja milloin minä haluan tehdä ja kenen kanssa minä haluan tehdä. No tässä vaiheessa, kun mä aloin miettiä sitä rahaa vähän enemmän, niin mä olin vakuutusedustajaksi onnistunut pääsemään. Ja me tienasin silloin alkuun melko vähän siihen verrattuna, mitä muut edustajat tienasi. Ja me tiesin täysin, että 10 000 euroa kuukauteen, niin meillä oli semmoisia edustajia siellä, jotka teki sen lähes systemaattisesti joka kuukausi. Niin totta kai miekin halusin tehdä sitten sama. Ja mä aloin jalostaa sitä minun myyntiprosessia. Ja tietenkin se liittyy hyvin paljon niin kuin siihen itsekuriin ja piti tehdä itselle se toimintasuunnitelma. Me tein itselle toimintasuunnitelman, että mulla pitää olla tietty määrä asiakkaita viikkoon, mun pitää tietty määrä ottaa puheluita ja tietty määrä myyntieuroja pitää olla. Ja siinä samalla me oikeastaan niin kuin huomasin sen, että tämä itse työ ja myyntityö vaatii samoja asioita, mitä esimerkiksi niin kuin kuntosaliharjoittelu. Sulla pitää olla se treeniohjelma, mitä sä noudatat, ja sitten siinä pitää olla se toistuvuus. Tulokset alkoi nousee hyvinkin nopeasti. Ensin se oli vähän maltillisempaa, että se oli semmoista niin kuin 4 tonnia kuukauteen. Ja se oli silloin muistaakseni isoin määrä rahaa, mitä mulle on koskaan tullut kerralla käteen. Se tuntui tietenkin jo siinä vaiheessa tosi hyvältä. Sitten lyhyessä ajassa niin se tulotaso alkoi olemaan jo 6 000 euroa kuukaudessa. Mutta sitten minä huomasin, että se niinku 8 tonnin rajapyykki, niin se ei olekaan enää ihan niin helppo, että se ei tule ihan itsestään. Ja minun piti taas alkaa miettiä sitten, että no miten tämä homma nyt tapahtuu. Mietin, että miten on mahdollista tienata 8-10 000 euroa kuukaudessa niin kuin kohtuullisilla työtunneilla. Aloin miettiä, että mitä me voisin tehdä paremmin tai mitä me voisin tehdä tehokkaammin. No ykkösasia piti olla kondiksessa ihan alkuun, eli asiakashankintapuoli. Että niitä asiakkaita riittää ja ne on semmosia, ne on niin kuin ostavia asiakkaita. Sitten kakkosasia
on se, että me tunnen ne tuotteet, mitä me myy, ja ne palvelut, mitä me myy, paremmin kuin kukaan muu. Ja me myös tunnen kilpailevan yhtiön tuotteet. Ja sitten kolmas kohta, että sä osaat esittää asiakkaalle niin kuin oikeat kysymykset ja oikeaan aikaan. Se oli semmoinen asia, mitä me työstin tosi paljon. Ja se viimeinen asia, ja tämä pätee ihan kaikkeen myyntiin. Ehdotan aina kauppaa, kun se on aidosti järkevä juttu asiakkaalle. Sinun pitää oikeasti uskoa siihen tuotteeseen tai palveluun, mitä sinä myyt. Se asiakas jotenkin kuulee sen, jos et sinä usko siihen juttuun, niin se et oikein itsekään tiedä, että onko tämä hyvä vai eikö tämä ole. Ei sulla itselläkään hyvä fiilis niin kaupata semmoista juttua, mihin sä et itse usko. Sitten vähän liittyen samaan asiaan ehkä, niin sinun pitää olla luotettava. Ja sinun sanalla pitää olla painoarvoa. Tämä muuten heijastuu sitten ihan niin kuin kaikkeen tekemiseen ja elämään yleensä. Sanot, mitä sinä tarkoitat. Et jätä sovittuja asioita tekemättä. Koska se, jos mikä tappaa sen kaupan tekemisen, ainakin myöhemmässä vaiheessa, että jos et sinä ole ollut luotettava, todennäköisesti se asiakas ei osta sulta ikinä toista kertaa. Ja mitä me on oppinut tässä 4 vuoden aikana, itsensä kehittämisprosessin aikana, se on heijastunut ihan minun koko elämään, joka ikisellä osa-alueella. Ja minä uskon, jokainen meistä, myös sinä, voit ottaa tästä jotakin mukaas. Ja alkaa miettimään näitä samoja asioita näiden 3 eri asian ympärillä. Ja jos sulla on hyvät myyntitaidot, niin me väitän, että siellä pärjäät melkein missä vaan. Koska kaikki on myyntiä. Kaikki perustuu kaupankäyntiin tavalla tai toisella. Työhaastattelu on kaupankäyntiä ja myyntiä. Myynti on myös yksi niistä harvoista ammateista, missä siellä pystyt määrittämään hyvin pitkälle itse sen oman tulotaso tai palkkataso. Siksi minä ehkä tykkäänkin myynnistä niin paljon. Minun päässä myynti on verrattavissa kilpaurheiluun ammattina, koska se on hyvin suoriteperusteista. Sulle maksetaan ainoastaan siitä hyvästä suorituksesta. Et se ei välttämättä tavoittele mitään niin 100 000 euron kuukausituloja. Kunhan on sen verran, että ei tarvi ruokakaupassa katsoa hintalappuja, että saa ostaa niitä safkoja mitä haluaa tai niitä laatulihoja mitä haluaa. Itse tykkään sisäfileestä tosi paljon ja ulkofileestä. Jos olet ollut joskus samassa tilanteessa kuin minä, että oot tienannut sen 2 tonnia kuukauteen, tai vaikka 3 tonnia, ja mietit sitten, että olisiko se 5 000 euroa, 6 000 mahdollinen, niin minä voin varmuudella sanoa, että kyllä se on, kun sulla on tietyt palaset kohillaan. Ja niinhän sitä sanotaan, että myynti on fiilislaji ja viettää ehdottomasti paikkansa, koska se kaikki, mitä sä tunnet, minkälainen sä oot. Se välittyy kaikki siinä asiakastapaamisessa. Tietyt asiat pystyy feikkaamaan, mutta se on aika raskasta pitemmän päälle. Ja miten sulla on mahdollista päästä näihin tavoitteisiin, niin minä itse asetin myyntitavoitteet niin kuin tonni kerrallaan. Lähin parantaa sitä tulosta aina tonnilla. Jos menee yli sen oman tavoitteen sinä kuukautena, niin se on pelkkään bonusta. Mutta älä tee ehkä sitä virhettä, että asetat heti tavoitteen, jos sulla on nyt tulotaso 2 tonnia, niin älä aseta sitä vaikka heti 10 tonnia, koska se tuntuu aika kaukaiselta. Ja niin se onkin. Se on ihan eri asia tehdä 5 000 euroa kuukauteen kuin 10 000 euroa kuukauteen. Me arvostan tosi paljon, että sä oot päässyt tänne asti tässä videossa. Miksi me tätä tarinaa sepitän tässä? Niin me tiedän, että moni muu varmasti on tai on ollut samanlaisessa tilanteessa kuin itse olin. Ja mulla on tullut tämän minun prosessin aikana tosi semmoinen vahva tunne, että me haluan auttaa myös muita, jotka on samanlaisessa tilanteessa, missä me itse on ollut, tai on semmoisessa tilanteessa, missä me itse oli. Monet myyntivalmentajat keskittyy vain itse yhteen asiaan, niin se on se myynti tai tuoteesittely tai miksi sitä nyt voikaan sanoa. Siitä jää niin paljon kaikkea muuta pois. Et siinä ei puhuta siitä vaikutuksesta, mikä on sillä, että jos sä oot oikeasti vaikka sä oot hyvässä fyysisessä kunnossa ja sulla on muutenkin kotiasiat kunnossa ja elämä on kohillaan. Niin kaikki nämä, mitä on siinä myynnin ulkopuolella, myyntitilanteen ulkopuolella, niin ei niistä puhuta. Me jouduin muuttaa minun ajatusmaailman ihan täysin. Me jouduin laittaa minun terveyden kontikseen. Me jouduin vaihtamaan kaveriporukkaa ihan kokonaan. Me jouduin eroamaan minun entisestä parisuhteesta. Ja sitten viimeisenä me jouduin purkaan sen minun myyntiprosessin ihan atomeiksi, että mulla oli mahdollisuudet menestyä. Voi olla, että sulla ei ole ihan niin kivinen tie kuin mulla itsellä. Että sulla on esimerkiksi vain yksi näistä osa-alueista semmoinen, mikä vaatii hiomista. Mutta oikeastaan sitä tajuaa vasta siinä vaiheessa, kun on tehnyt sen työn, että ne palaset alkaa loksahtelemaan kohdalleen.
jotenkin sitä ei aina vaan niinku huomaa itse niitä tiettyjä asioita. Vaatii melkein sen, että siellä joku ulkopuolinen henkilö kertomassa sulle, että hei, että tämä homma ehkä kannattisi laittaa kuntoon ja onkohan tämä asia nyt ihan hyväksi sulle. Tai mitä sinun pitäisi niinku muuttaa siinä omassa tekemisessä, että se homma alkaisi luistaa. Mulla ei itsellä ollut mentoria tähän hommaan. Ja näin jälkiviisaana, niin olisi varmaan ollut ihan vituusti helpompaa ja nopeampaa, jos joku olisi oikeasti ollut vieressä kertomassa, että miten asiat tehdään ja missä järjestyksessä ja miksi näin. Siinä meni mulla itsellä se 4 vuotta, että palaset alkoi loksahtelemaan kohdalleen. Mutta hei, kiitos, että jaksoit kuunnella tämän minun tarina ja höpötykset loppuun asti. Me on jättänyt sulle jotakin tonne videon alalaitaan kommenttikenttään, josta varmasti sulle hyötyä, että sä saat maksimoitua sun tulokset myyntiammatissa tai sun yrityksen myynneissä ja elämässä yleensä. Nähdään.